200 tykkäystä, jos se nyt on liikaa pyydetty. Sillä on häkkerikortteja. Joo, me sitten tehdään häkkerihyökkäys. Nyt sillä on levin sellaista kikkelikarma. Näistä. Tuhos etsillä! Tää leipo kiinni. Etsillä! Nyt alko nipoloimaan. Karvasit se laittaa joku tolle. Sit lähetään kuule koodaamaan. No, ei nyt kuule Witchardi kuule hirtä itses valleista. Tää mä tein sun puolesta. Me pitää alkaa häksäämään. Ei! Nyt muuten levisi Tepon torni. No, me lähdetään nyt häksäämään tästä näin. Tuhotaan tää toinen torni vielä täältä näin häkeillä. Ei! Nyt meidän pitää häksätä tätä päähän. Nyt mä muuten onkin Jussessa. Toi tekee nyt älyttömän sitä makee. Hidastetaanpas nyt tätä ihme noita ahtaa vähän sen. Milläs helkutilla mä nyt tänne sitten? Ei! Kuole kakka! Kuole nyt, ei perkkaale! Vittu saatana, vittu häkkiri, tapaa itses, vittu paskanaama! Kebappi nännin karva, voi nänni kebappi! Nyt mä muuten kusin. Nännin karva, nännin karva, nännin karva, nännin karva, nännin karva. Hei, nyt mä kusin. Voi vittu! Vittu, tää on paskapeli! Pitäis kuule, että tää pitäis lailla kieltä. Ihan ripulia. Hirtä itses valleista. Tää mä teen sun puolesta.